Tässä saunassa tulee mietittyä väliin kaiken näköistä juttua. Tossahan toi puukiuas nyt lämpiää sitten taas keskiviikkona ja näin. Tuli vaan semmonen mieleen, että olisahan tässä tääkin. Mutta ei oo kiviä eikä oo koskaan käytetty. Johto menee tonne muuta pistäis päälle. Mutta tolla nyt sitten tota kivikasaa lämmitetään ja näin. Että jotkut kun on sitä sitten tota puulämmitystä sorsinut ja kritisoinut, niin tulee vaan sitten mieleen, että otetaan uusiksi.